Tänne sun huoneeseen on hirvittävän vaikea löytää. No niin, varmaan. Voitko neuvoa mulle, jos mä seison tuolla Fabianin kadulla ja mä haluan tulla sisään, mä haluan nopeasti, mulla on kiire. Fabianin katu ei ole tuolla, kun se on tuolla puolella, jos sä tulet niinku pääovesta. Ah, Joo. eli okei, mä oon tuolla puolella. Mm. Sitten, mitä? Siinä on ne portaat, jossa on ne ikkunat. Joo. Kiipeät portaat ylös, tuut sisälle ja sitten vahtimestarin kopin ohitse kävelet vasempaan. Silloin kun sä sieltä ovesta tulet, niin sun pitää mennä vasempaan, koska sä et pääse läpi muuten. Sun pitää kiivetä ensin niinku tuonne B-siiven puolelle ja sitten sieltä. Okei, eli B-siipi on tuolla ja nyt me ollaan A-siivessä. Joo. Ja. Kiipeät B-siivessä toiseen kerrokseen, kävelet sieltä käytävän päähän. Sitten pääset perille. Hyvä. Ja sitten mä käännyn vasemmalle ja... Joo. Se on ihan täysin selvää. Hyvä. Ensi kerralla sä löydät. Ehkä. Tänne sun huoneeseen on hirvittävän vaikea löytää.